Heissaan, heissaan. Tuossa eilen luoskeltua tuolta ennen nukkumaanmenoa taas tuota ylilaudan ihmeellistä maailmaa. Uusi ketju avattu meikäläiseltä lauta. Kiitos siitä. Joku oli yrittänyt antaa meikäläiselle kultatiliä. Ja sitten joku muu oli sitten sen huijannut ja napannut. Nyt ihan ensimmäiseksi, jos minä olisin vailla sitä kultatiliä tai jonkinlaista kirjautumista sinne paikkaan, niin en tarvitse lahjoituksia, minä sen kyllä itse tekisin. B. Siis, jos tuollaisia mulkkuja, kuten sinä, ketä veit sen, huijasit sen kultatilin nyt itsellesi. Okei, summa oli sen muutaman euron. Mutta juuri tuollaisista mulkuista ihmisistä koostuu se ihmissaasta, ketä käyttää hyväkseen toisia ihmisiä. Ja tuollaisten ihmisten takia täällä maailmassa on sellaisia sakaaleja, ketkä hyväksi käyttää kaikkea mahdollista, kun he vain näkevät tilaisuuden. Vievät tikkarin lapselta ja näin poispäin. Jos joskus näkisin kyseisen herrasmiehen livenä, niin saattaisin muistuttaa asiasta. Mutta tosiaan juuri tuollaiset niin kuin ihmisten hyväksikäyttö, vaikka se oli hyvää tahtoisesti, halusi tehdä asiaa ja vähän sinisilmäinen, mutta juuri tuollaiset ihmiset, ketkä hyväksi käyttää tuollaista tilannetta, niin ensin ne tekee tänne, että ne hyväksi käyttää, varastaa sen 5 euroa vai 4 euroa. Seuraava matka pointti sitten saattaa ollakin joku toisenlainen huijaus ja näin päin pois. Mutta se todellakin, tuollainen, niin se on sitä alinta ihmissakkaa, mitä voi olla. Ikävä kyllä. Teitäkin on olemassa. Ollaan juuri lähdössä hieman erilainen päivä viettää. Lähdetään tonne aavikolle vähän palloilemaan ja tekemään jotain kivaa. Ehkä jos sellainen pieni nyppylä, niin kokeilis vallottaa sen patikoimalla sinne ylös. Tässä ilmassa on kyllä aika tukala liikuttaa Allun kroppaa, mutta eiköhän se siitä, kuten näkyy, niin tosiaan täällä on aamu. Teillä on siellä, että menette nukkumaan, kello on siellä varmaan 11. Aika lähelle. Meillä täällä on aamu. Eilen tosiaan tuli tehtyä sellainen tirvasujumppa, tuollainen aika mitään sanomaton selkäjumppa. Täällä ei pysty, kerta kaikkiaan ei saa itsestänsä ulos tarvittavia tehoja, millä saatais lihakset kunnolla kipeäksi. Johtuen tästä aikaerosta ja tästä helteestä. Et en vaan oo niinku tällä reissulla, siinä kun tultiin tänne, käytiin siinä Veniskymillä, niin siinä oli pari hyvää reeniä. Mut sit sen jälkeen niin ei. Oon mä kuitenkin koittanut rimpuloida täällä, tehdä asioita ja näin poispäin. Täytyy sanoa, että ihan hirveen paljon tulee jengi kyselee, niin kuin, että miten tuollaiset lihakset saa. Ja tulee niin kuin puristelee kättä ja ottaa fotoa mun kanssa ja näin poispäin. Täälläkin on aika suoraan ollut sanonut ihmisille, että miten Allun lihakset on hankittu, ja eipä ne juurikaan mitenkään ihmettele asiaa. Ne vaan oikeastaan ensimmäisenä kun ihmiset tulee kysymään, niin ne tulee kysyä, että onko me jossain showssa. Eli onko me joku tanssija tai jonkunlainen, niin kuin, ei näyttelijä, mutta että mä oon jossain julkisessa paikassa näytillä. Muutama on tullut kans, nää on aika hassuja.
Täällä Vegasissa tosiaan on Mr. Olympia nyt perjantaina. Alkaa se expo, niin muutama on tullut kyselemaan tuossa esimerkiksi Altalla eilen tuli yksi euro tuli kyselemään, että josko mä olisin niin kuin siellä Olympian lavalla. Se oli aika hassu kokemus. Aika kohteliaisuutena sen otin, mutta sitten nöyrästi kyllä palasin maanpinnalla ja sanoin, että ei tämän näköisiä ukkoja siellä ole, että siellä on vähän erinäköisiä ukkoja. Mutta täytyy sanoa, että täällä ihan huokuu, ainakin täällä paikassa huokuu se sellainen ehkä pinnallisuus. Kuinka täällä voi niin kuin pärjätä, siis jopa tehdä elantonsa ihan vaan sillä, että sulla on iso pala. Mä oon tuolla nähnyt ihmisiä, niin kuin, no okei elantonsa, mutta että rahaa ne tekee sillä, kun tuolla on hyväkroppaisia äijiä. Ja niillä on sellainen pikkuinen koju tuolla jossain. Ja ne houkuttelee sinne naisia ottamaan kuvia itsensä kanssa ja se on $10 per laake. Niin kyllä sillä varmaan ihan elantonsa tienaa silläkin hommalla. Toki jotenkin tuntuu, että jos vähän pääsis osas kieltä hyvin ja vähän pääsis tuolta salien kautta niin kuin tutustumaan ihmisiin, niin ehkä pääsis niin kuin tekemään personal trainer hommia tai jotain tollasia. Ja jotenkin se, no tästä maasta huokuu se, että se hintataso on kyllä kohdalla, että jos sä oot hyvä, niin sä voit pyytää rahaakin sit siitä aika hyvin. Mut se ei oo mun juttu. Ihmiset myöskin tehtyä pillua tuossa ovat kovasti katselleet ja ihmetelleet, että mikä siinä on ollut. Ja sitten kun siitä tulee puhetta ja mä kerron tosiaan, että repäsin rintani niin kuin irti siitä, niin ihmiset on ihan kauhuissaan ja ihmettelee, että miten se on edes mahdollista. Mutta sitten kun mä kerroin, että penkkipunnaruksessa ja voimailun saralta sitten niin kuin saanut rikki sen, niin sitten heti seuraava kysymys on, että kuinka paljon sä penkkaat? Se on se seuraava kysymys. Näinhän se tulee. Täälläkään ei kukaan kysynyt vielä, että kuinka paljon sä kyykkää tai maasta vedät. Mutta kuinka paljon sä penkkaat, niin sellaisia kysymyksiä on kyllä tullut. Meidän hotelli on tosiaan tuossa taustalla, se on toi Triangeli. Toiseksi viimeinen päivä täällä. Ei viitittu altaalla olla koko tätä päivää. Mä oon niin neekäri kuin olla ja saattaa. Täytyy sanoa, että en oo näin ruskea kyllä välttämättä ollut ikinä. Ja Vähän nahka ehkä ottanut itteensä tästä auringon palvomisesta. Mutta kerranko sitä nyt lomalla sitten ollaan. Tarkoitus olisi tulla sinne Fitness Expo tai Nordic Fitness tai mikä se nyt onkaan. Tulla katsomaan. Ovelta ajattelin ostaa vielä raskaaseen sarjaan tai niinku liput sinne, että jos pääsis katsoa raskasta sarjaa. Se olisi tarkoitus tulla. Jos ihmiset näette meikäläistä sellaista neikerin näköistä isonenäistä hyypiöitä, niin tulkaa moikkaa ihmeessä. Kuvallaan tältä päivältä vielä olisi tarkoitus tehdä tänään tuossa about 4 aikaa treeni. Rintaa, käsiä ja sitten viimeistellä vähän eilistä selkää. Aika pitkä jumppa tulos. Täällä ei oikein pysty nostamaan sykkeitä juuri ollenkaan. Heti kun mennään vähän kovempaa, niin saman tien se tulee niin kuin käsijarru päälle. Että ei niin kuin pysty. Sieltäkin jumpat kestää sitä aika kauan. Siitä suoraan altaalle pyrähtelemään ja 1000 miljoonan pumpissa näyttämään ihmisille, että kuka on kuka. tätä yksin puhelua on kestänyt jo 9 minuuttia 10 sekuntia. Ehkä me laitamme tästä poikki. 100 jalan päästä saavut määrän pääsi. Aivan. Kertotteko ihmiset sen tunteen, kun haluaisit olla keskellä, ei mitään. Nyt on vähän sellainen fiilis, että ollaan keskellä, ei mitään. Tultiin jonnekin vuorille. Ollaan perilläkin vielä. Tultiin todellakin jonnekin vuorille korkeuksiin. Lämpötila tippu. Niin on ihan paniikissa, kun ajetaan reunalle. Niin se on ihan paniikissa. Katsotaan
Mulla on akku ihan loppu, niin mä en tiedä kuinka pitkälle mä pääsen tän kanssa, mutta laitetaan näyttöä vähän pienemmällä. Noin. No niin, ulostaudutaan. Jes, mennään katsomaan vähän maisemia. Ollaan todellakin luonnonhelmassa. Keskellä. Ei mitään, ihan hiljastakin. Ihan hiljasta. Tonne mä olisin halunnut mennä, missä tuo pallo on. Mä en tiedä näkyykö se tuolla. Sieltä olisi varmaan näkynyt vielä paremmin. Me ei tarvita päästä sinne. Tän pitemmälle me ei päästä. Jos katsoo vähän. Minkä näköistä täällä on? Hui vittu, että ollaan korkealla. Täällä jos hätä kävisi, niin heti ei olisi ambulanssi kyllä jeesaamassa. Mä en tiedä, tää ei varmaan kyllä välity taas niinku kameralla, miltä tää oikeasti näyttää, mutta ihan mielettömän näköinen. Ihan niinku postikorttimaisema. Ihan niinku postikorttimaisessa. Ihan vitu hieno näköinen. Welcome to back. Ja takana on toi meidän mussi. Hei. Tänään otetaan aika chillisti ja tänään tehdään reeni. Huomenna tehdään vielä reeni. Sitten lähdetään tulla kotiin. Huomenna ei tehdä oikeastaan mitään muuta kuin käydä reenillä ja syömässä ja olla altaalla ja rusketuttaa. Tosi mukava ihmiset, että olette olleet mukana tässä reissulla. Kommentteja, kysymyksiäkin on tullut muhevasti. Joka kerta kun on videon pistänyt, niin noin 1000 ihmistä on sen tiirannut vuorokauden aikana. Ei huono. On täällä jotain ihmisiä, kyllä tuolla ihmisiä tulee. Seuraavaksi, kuten jo yleisesti ollaan sanottu täällä, siis lähdemme suunnistamaan ruokapöydän ääneen. Näkisittepä tuon oikeesti tuon saman tuon maiseman. Toi on ihan siis mieletön tuo maisema. Tuollaista ei oikeesti niinku näe. Haluaisin sen kovasti teille näyttää, mutta kameran läpi se ei ikävä kyllä tule. Se ei ikävä kyllä tule. Ollaan tuossa kapeilla vuoresta teillä ja Niina huutaa koko aika, kun mä ajan niin kovaa mukamas. Palako se siinä? Keskellä erämaata. Todellakaan mitään ei missään. Kukaan ei ole kieltämässä tekemästä minua tällaisia. No.